viereen nukkumaan. Mä en kestä, kun se on niin söpöä ja karvanen. Ja... Oi vitsi, arvatkaa, kuka muu on karvanen. Mun hevonen Mansikki. Siis mä olin viime viikossa... Oikeesti, mua hävettää olla tähän aikaan päivästä maalissa. Siis Killestä vielä sen verran. Mä yritin viime viikolla tosiaan lukea ylpäreen. Kuultiko tätä juttua, että yritin lukea ja sitten Kille vaan... Katon sun silmän, pidän kädestä ja me lähetään. Ei. Katon sun silmän, pidän kädestä ja me lähetään. Skyr, lähetään. Skyr, lähetään. Ei, me lähetään. Katon sun silmän, pidän kädestä ja me lähetään. Skyr, lähetään. Skyr. Hei, ei kenkiä tanssimattolle! Hei Lauri! Poista tähän mulle klubbaritaloja aina kun minä en osaa. Vittu ökö. Lauri, voiko sä hakea kaljaa? Vittu ökö. Taas 3. kerta. Mä en oikeesti jaksa käydä sille enää. Joo, just itekin kävi eilen viimeksi.
Joo, mulla on nytkin huomenna ja sitten seuraavana päivänä ja ensi viikolla. Joo, munkin pitää käydä nyt apteekissa hakemassa niitä uusia reseptilääkkeitä ja sitten mullakin on kyssi taas sit ensi viikolla 3 kertaa. Joo, oikeesti siis mä en jaksa lemmeäkään. Eilen oikeesti Kille kävi ratsastaa ja tänään aivan. Joo, mutta siis Kille on oikeesti mä en kestä. Tää huomenna. Pitäis kyllä saada sovittua meidän lauluyhtiöt trendit. Mut meni äskenkin niin hyvin. Se on kyllä totta. Mulla on kyllä kiva, että minä tänään ryyppää. Okei, mennään näin. Se ei vittu vaikuttaa mitään. No kerro. Mutta se touhutisti tuli snappaa mulle. Ei oikeesti. Mutta hei siis, muistan edellisen mun joulupäivä. Australia. Australia. Mitä vittua? Mitä? Turpa kiinni, Liisa. Respect up on the street, under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tanks around the... Moi Tiila. Moi Jutta. Ja arvaa mitä, mä ostin Tumblrista just semmosen Dan and Phil fanfiction Hei, vähän siistiä, kalenterin. mutta mä en oo Jutta. Ai, hups, mä luulin. Mut tosiaan siis mä oon tilannut niiden kanavan tosi pitkään. Mä oon kyllä ihan ekan niiden fani. Ei se nyt haittaa, ei se ole kyllä se, ei sitä huomaa siinä mutta nää, joo. Mä voisin mennä lankuttaa. Joo, no mä lähden tästä sit kotiin. Joo, moi! Niin, no minkä takia mäkin ottaa musta ja mun hepoista kuvia? Kun mä tykkään linnuista enemmän. Kato millaisen kuvan mä otan linnusta äsken. No on toi ihan hieno. Kyllä. Hei Tiila, hienot hiukset. Kiitti, mä värisin nää eilen. Tosi kiva. Moi Tiila, sulla on hienot hiukset. Kiitti Jenni, ne on yhtä vihreät kuin Tyler Oaklin silmät. Hei vähän siistiä, mutta mä oon muuten Jutta. Ai. Siis niinku Marianne on ihan niinku orava, kun se vaan kakkia näyttää oravalta. Mutta mä kyllä tykkään oravista. Marika, kuuntelet sä? Mä just mietin, että mulla olisi kohta treenit, mutta vois mennä touhuille. Moikka mut, lähtisikö touhuille? Mä nousin just opintolainaa, et voi olla ryyppää. Lähetään vaan. Hyvä. Mut hei Anita, millä linjalla sä oot nykyään? Siis mä kerron sulle tätä. Ei, mä kerron sulle tätä. Mä kerron sulle tätä. Ei, mä kerron sulle tätä. Ei, mä kerron sulle tätä. Mun mielestä pitää itse asiassa. Tää oli Jimon kanssa se lukuinen sitä äsken. Sitä vittua. No, siis vaikka kuunnella tehdä. No, niin sehän on 4-vuotiaana. Se on nopeaa. Niin oli Jarimakan ja sitten mä olin juttu, että... Mentiin tälle Ruotsiin ja siitä kautta mentiin sitten Tanskaan ja Saksaan. Ja sieltä sitten mentiin Espanjaan. Niin, ja sitten mentiin tänne Portugaliin ja Portugalista, mikä tää on, Afrikkaan. Joo, ja sitten Hei, mennäänkö keittää kahvia? Hei, vois kyllä mennä, että se tekee niin paljon meidän kahvia. Mennään vaan.
En itse asiassa, mulla on kohta viulutunti, niin mä... Mitä? Tää kyllä on mun viulu.